Sosa sola. Okei. Okay. Siinäkö se sitten olikin? Tilas Burger Kingistä Coca-Colaa ja siinä. Heinz tomato ketchup. Oh! Crazy, crazy. Heinz tomato ketchup. Oh! 2. Heinz tomato ketchup. Heinz kurimango. Oh! 9 kappaletta nuggettia. Oh! 9. Suurikokoiset ranskalaiset perunat. Oh! Isot! Pekonikuningas hampurilainen, ei majoneesia. Oh! Majoneesit on! Majoneesit on pois otettu siis.